Kiristys, yksi, kaksi. Uusi noin, kiristys, yksi, kaksi. Nyt kuulostaa kyllä oikein. 2 sekunnin verran. Mä mietin, että mä sen poikki. Ei. Okei. Okay. Noin, Jussi ja Marek. Marek, kohta siellä vielä. Kyllä. Kuulokaa tarkkaan. Itse lähdet kaksi, ottaa itse siitä eteenpäin, ettei mene se pitää. Viet aktiivisesti tänne ja sit kiristä tuonne. Varpaat kohti kaksi. Tää osuu pakaraa ehkä enemmän tai jostain. Toi oli niin hurja. Keskivartalon hallinta ihan helppo. Mene pidemmälle ja pidemmälle koko ajan, herra jumala, se näkee, että se lisää. Aktiivisesti ensin ja sitten passiivisesti lähes. Joo, nyt se tekee. Hyvä, ja sitten veni vähän lisää. Hyvä, sitten taas ulos. Noin. Ulos hengitys, nosta käsi ja veny saas vähän lisää. Ja takas. Musta vähän ja vähän veny ja rullaa. Menee koko aika pidemmä. Hyvä. Sä riikkaat todella hieno malli. Vie niin pitkälle, puhalla ulos. Ja lisää. Puhalla ulos vielä aktiivisesti sinne, sitten annat venyä ja